vaikeita. Suomi tarvii jonkun, joka kestää näitä paineita. Suunnan näyttö jää ja diplomaatti, jonka kokemuksella voi siirtää vuoriin. Mä fiilan Haavistoa, mut platonisella tavalla, koska respektaan Antonio. Mut tois esteinen ulkokuori, Haavisto sais hallita tän laivan ruori. Niin ku hakettiin, mones keitos keitetty, koko kansan kaveri vaik luka päälle heitetty. Mutsi kysy, luuliks et Pekka on James Bond? Sanoin en mä tiiä, mut jotain samaa niis on. Helppo provosoitua, tää riitely voi vielä meidän kohtaloksi koitua. Mä tiedän, et on itse osa sitä kaikkea, siksi mä haluan Pekan tänne tuomaan kanssa yhteen. Sanat on vahvimpia aseita ja Pekka pitää sitä huolen, että ne on oikeita. Haluun arvojohtajan sana valmiin, jonka neuvottelutaidot on estänyt harmiin. Niin kun hakettiin, mones keitos keitetty, koko kansan kaveri vaik loka päälle heitetty. Mutsi kysyi, luuleks et Pekka on James Bond? Mut jotain samaa niin se on. 10/10. Tämä diplomaatti kuuluu voittavaaliin. Siksi mä äänestän Haavistoa. 10/10. Sitä tavoittelen, sitä kohti mä meen. Siksi mä äänestän Haavistoa. Äänestys numero 10. Pitkin vääntöjen jälkeen saatiin suomalaiset vaihtamaan kote. Miten?